Näin lähtee Mäkäräinen matkaan numero 43. Hänellä on siis punainen liivi. Hildebrandt kärjessä makuun jälkeen. Akimova, Domracheva, Vitoci, Kösner. Siinä viisi parasta. Minuutti aikaa Hildebrandin. Hirvittävä ensimmäinen kova kierros Mäkäräisellä. Tällä baanalla tuollainen ero, se on kova temppu. Mäkäräinen on loistotikissä. Osu. Aivan keskellä. Kello 2. Pudottanut 3. 4 alhaalla. Ja ottaa siitä kaikki alas. Näin menee ylivoimaisesti kilpailun kärkeen. Siinä on hieno kisa nyt. Mäkäräinen, Dahlmeier, Hildebrandt, kolmen kärki. Akimova on 40 Hildeä perässä. Ja Mäkäräinen tullut todella vauhdilla tämän toisen kierroksen. Aikaa aivan. Sitä on kyllä riittävästi. Siitä niin. Kestää yhden sakonkin Hildebrandin nähden. Viides pikakilpailu tällä kaudella. Mäkäräinen pystyi paikalla. Makulta tuli hienosti nollat. Ensimmäinen osuu. Toinenkin putoaa siitä. 3 pudottanut jo. Ja neljäskin. Ja liimaa se viimeinen vielä. Ja ottaa hyvä kaikki alas. Ampuu nolla tässä pikakilpailussa. Ja nyt pitää kiirettä. Tästä lähtee viimeiselle kierrokselle. En jaksa uskoa, että täältä näistä on enää haastajaksi. Tässä näin. 9 lähellä perässä. On kyllä, mutta Kokolova on hiihtänyt hyvin. Ei. Ja täällä Kaisa. Kyllä. Ensimmäisen paikan jälkeen, siis makuun jälkeen, Mäkäräinen 9-4 Koukalovaa, Dahlmeier reilu 10 perässä. Ja Mäkäräinen on tässä. Tulee sitten tähän viimeiseen isompaan ylämäkeen. Tuossa näette vertailun. Mäkäräisen aika meni umpeen nyt. Ja sitten vertailu käy Hildebrandtiin. Korokkeelle pukkaa tänään. Joo, mutta ei Kaisalle ei mitään mahdollista. Täältä tulee Mäkäräinen maalia kohti. On jo loppusuoralla ja lyö sellaiset pohjat, että siinä tuskin on muilla enää. Mitä mahdollisuuksia Mäkäräinen? Tuleeko uran 20. osakilpailuvoitto? Huimat pohjat. Oli viimeisellä kierroksella 25 sekuntia nopeampi kuin Franziska Hildebrandt. Ja kauden avausvoitto, se on tulossa. Ja Dahlmeier tulee täältä näin maaliin. Ja lyö Hildebrandtin selvästi. Oli 10 edellä ennen tätä viimeistä kierrosta. Häviää Mäkäräiselle 30 sekuntia. Mutta Mäkäräinen ilman muuta nyt hallinnoi sitten tätä pikakappia. Hienoja pikakisoja Mäkäräisellä. Ja nyt tuli se voitto tänään. Koukalovaa 22 jäi. Kaisa Mäkäräinen kuitenkin päivän ykkönen. Ja oli ihailtavaa hermojen hallintaa ampumapaikalla. Ja se, mikä tässä eniten sykähdyttää, niin oli Mäkäräisen hiihtovauhti.